voisin muutaman sanan kertoa esitettävistä kappaleista. Tosiaankin on ilo ja kunnia esittää suomalaisen musiikin päivänä ja missäs muualla kuin Hämeenlinnassa suomalaista musiikkia suomalaisen musiikin päivänä kannattaa esittää. Teillä on ollut runsas kulttuuritarjonta tänään muutenkin, mutta osa näistä kappaleista tai suurin osa kappaleista on levytetty Umo Jazz-orkestran kanssa tuossa 2000-luvun alkupuolella, 2003. Ja sitten on vähän kierretty esittämässäkin niitä Umon kanssa. Mä toimin siinä itse rumpalina ja se on lähinnä mun päätehtävä, mutta opiskelin sävellystä itse asiassa Sibelius Akatemiassa aikanaan ja sitten vähän ulkomaillakin, että se on ollut semmoinen henkireikä rummun lyönnin ohessa vähän treenata tuota sävellyspuoltakin. Pidemmittä puheitta me aloitetaan että täytyy ottaa lunttilappu esiin, niin menee järjestys oikein. Joo, eli aloitetaan kappaleella nimeltä Laulelma. Ja kerron sitten vähän lisää. Otetaan ensimmäinen kappale pois kuleksimasta.